Se on tiistai-aamu täällä erämaassa. Tuiskukuu. Autiotuva telttaleirissä. Heräsin 8 aikaa ja sitten mä oon tässä nyt lepäillyt vähän. En ole kelloakaan kattonut. Yhtään tiedä mitä kellokaan on. Tässä on monta tuntia varmaan mennä lepäilyssä. Ja nyt mä lähden syömään tuossa ja päivän ohjelmana on käymään tuossa lähituntureilla kahtelemassa. Aamulla paistoi aurinko 8 aikaa, oli teltta ihan kuuma jo, nyt se on pilvessä. Tästä se päivä taisi lähteä. Täällä on nyt hiljaista, täällä ei ole ketään, kun tästä lähti yksi pariskunta ja yksi mies oli tuossa autiotuvassa yötä ollut. Ja pariskunta oli teltan kanssa, tuossa oli koira mukana ja nyt ne lähti tuonne. Kaikki lähti Luurijärven suuntaan. Täällä ei ketään muuten, että käy hakemassa vähän vettä ja keittohommia. Siinä on naisten vessasta hajonnut haka. Se on joku onnistunut lukitsemaan itsensä vessaan. Se oli haka ollut tässä ylhäällä ja se oli tipahtanut tuohon. Sen takia se oli rynnännyt, murtanut tuon sisäpuolelta. Tässä miesten vessassa tää on kyllä niin täysi, että on pakko vaihtaa. Kukaan ei ole vaihtanut tätä säiliötä. Se on nyt vaihtotyö. Toivon mukaan täällä on tyhjiä säiliö. Näin se homma kävi. Säiliön vaihto. Nyt on aika lämmin. Vähän turhankin lämmin. En tiedä mittarilukemaa. Tulee tuo tuota puhelinta aukasta vielä. Aurinko tietysti paistanut tuon rinkkaan. Lämpötila-anturi tuo rinka ylätaskussa. Että tästä mä lähden päiväretkelle. Katsotaan minne se menee. Tämän päivän retki. Käyn kumminkin noilla muutamalla tunturin huipulla tossa. Tää pikkusen auttaa, kun täällä tuulee täällä, mitä ylemmäksi menee. Täällä pitää monta kertaa tässä semmonen vilvottelutauko, kun tuntuu, että hikoa ihan, että vesi tippuu päästä. Komeeta on kyllä nyt näkymät täällä, kun on tämmönen hieno aurinkoinen päivä. Mä menen nyt tänne takaisinpäin, mitä eilen tulin tästä alas. Menen vähän matkaa tänne. Käytän polkua hyväksi. Pääsen vähän helpommalle.
Sitten menen tuosta oikealle. Ja no, katsotaan nyt mitä tuntureita mä nyt käyn läpi. Neistä 36 metriä korkeutta. 1,78 kilometrit tuolta leiripaikalta tänne. Liikekeskiväli 3,6. 50 minuuttia tässäkin mennyt. 13.22 kello. Ja hienot on näkymät. Nattaset näkyy tuolla vasemmalla ja korkeus 438 metriä, osamatka tullut 2,38 kilometrit. Liikekeskiväli 3,5 kelloon 13.50. Tuolla on pikkutunturit tuolla suunnassa. Käyn sen ensimmäisen laen. Sieltä lähden sitten takaisin. Pikkutunturit. 449 metriä korkeutta. Kello on 14.38. Tästä mä lähden takaisin leiripaikalle. 3,77 kilometrit tähän asti. Kyllä aurinko pahtaa. Aika lämmin. Ajattelin pitää tässä teetauon.
sen verran tuota vettä on tuolla mukana, että pystyy keittämään teet. Ilma on kyllä muuten hieno. Sitten vähän hikoo vähän rinkkaa kantaa. Tuossa on kumminkin vajaa 10 tavaraa. Tästä nyt sitten tonne leiripaikalle takaisin ja suunnittelin, että mä marssin tänään tuonne Kotakönkäälle ja sinne joku 10 reissu. Ja katsotaan nyt sitten miten siitä eteenpäin. Kello on 17.15. Mä oon nyt valmis lähtemään Kotakönkään. Siinäkin on vahva mänty. Mutta kaarina on tämmöistä ohkastavaa. Ei ole semmoista kilpikaarnasta pinnassa. Tässä onkin mukava varjopaikka. Hetken aikaa viilenyttää. Törkeän kuuma tuossa aurinko paistaa. Että mikä vaelluskeli. Vähän liian lämmin. Mutta näillä mennään. Huomenna luvattiin vähän viileämpää 2 yhtä. Vettä mulla ei yhtään matkassa, on 10 kilometriä tonne Kotakönkäälle. Tuossa on puroja matkan varrella, niin täytyy niistä vähän juoda. Jos ei ne ole kuivia. Tässä ensimmäinen puro ja juomapaikka. 1,73 kilometrit. Liikku keskimäärin 4,0. 17,43. Tästä täytyy koirakupilla vähän juoda ja kyllä näin on muutamia puroja tässä. Tässä on
ei tarvii laittaa tuonne pulloon. Tarvii kantaa vettä. Tuossa oli tommonen kivikko osuus. Aika pitkästi tommoista kivikkoa. Hienot näkymät tähän tunturille tai tunturilaitaan. Siitä olisi kyllä paha mennä ylös. Jäisi tekemättä. Siellä on hieno pieni vesiputous tuolla. Hieno käydä tuo katsomassa, mutta ei tällä kertaa. Ei ole paukkuja semmoiseen. Aika jyrkkä rinne tossa. Kellokin on aika paljon. Kilometri 2,63 ja se on 6 tasan kello. Tästä mennään vielä aikaa. Ruveta ruokaa laittaa. Juomapaikka lähestyy. 5 kilometriä matkaa tänne. On puolessa välissä. Kello on 18:43. Aloin tässä perunan keittoon. Tästä on 5 kilometriä Kotakönkäälle. Rupesin katsomaan, että kello on kohta 7 ja rupeaa pikkuhiljaa olemaan nälkä, niin se on tässä nyt keityttävä. Se menee muuten niin myöhään, jos Kotakönkäällä keittää kotut. Kauhean hidas on ollut tämä pätkä. Mä oon niin paljon pysähdellyt tuossa vilvoittelemaan varjoa Feessin varjossa. Ja nyt se alkaa keli pikkuhiljaa viilentymään. Menee iltaan. Nyt on perunat syöty. Rinkka keventi 0,5 kiloa. Tuntuu heti kevyemmältä. Ja eihän tästä ollutkaan kuin 4 kilometriä enää. Tähän oli 6 kilometriä matkaa ja 4 on enää jäljellä. Tuo oli se hyvä idea syödä tässä. Aurinko laskee nopeasti. Kello on kohta 8. Kauheasti joutunut juomaan tässä vettä ja sitten on suolaa syönyt aivan älyttömästi. Tuntuu, ettei tuo vesi imeydy. Suolaa kun laittaa ja magnesiumia. Se auttaa kyllä hikoudeen niin älyttömästi.
Nyt mä oon täällä Kotakönkään laavulla. 10,56 kilometrit. Liikekeskiväri 3,8. Kello on 21.16. Ruveta pistää leiriä kasaan. Kahtelen tässä vähän telttapaikkaa, mutta ei täällä oikein häävisiä paikkoja ole. Ja jos tuohon laittaa. Vähän on monttunen. Katella vielä, jos löytyisi parempaa. Se on nyt keskiviikkoaamu Kotakönkään laavulla. Täällä on aika paljon väkeä. Täällä on nyt 6-7 telttaa. Täytyy tässä syödä ja lähteä tekemään päiväretki tonne Kuruille ja tuntureille. Täällä on vielä teltan paikkoja täällä kauempana vähän. Tuosta polvusta tänne suuntaan. Tällaisempaa paikkaa. Pitääpä ensi kerralla tuoda tänne teltta. Täällä on tosi hyvin. Vaikka kuinka. Nyt mä lähden tonne. Olikohan se Ahkiokuru vai mikä? Tuossa oli kuru tuossa. Hetkosen matkaa muutama kilometri. Mä otin tuossa kompassin suunnan ja miinus eranto 13,5 miten se on suurin piirtein. Mä en ole tarkkaan sitä kattonut, mutta kuru on niin iso, että siihen osuu kyllä vaikka nyt ole ihan asteen tarkkuudella suuntaan. Keli on tänään hieno. Ei ole hellettä. Huomattavasti viileämpi näin aamustakin. Heräsin 6:30 aikaa ja nyt on 8:15 kellolla. Ei missään ajoin. Tänään mä pääsin liikkeelle. Tässä on ainakin hyvä maasta kävellä, mutta tuolta näkyy heti jo kivikkoa edessäpäin. Se on tänään tosiaan hernekeittopäivä. Pistin eilen herneet likoamaan tossa ja se on aina tossa, pitää muistaa laittaa ne herneet likoamaan edellisenä iltana, jos meinaa seuraavana päivänä syödä. Täällä onkin taas heti erämaan rauha ja hiljaisuus. Kuule kun luonnon äänet. Tässä oli tässä Kotakönkään laavulla, niin siellä oli niin väkeä paljon, että sinne alkoi illallakin olemaan 11 aikaa aikamoinen meteli siinä laavulla, kun sinne porukka kerääntyi. Lämpö on 19,1, 19,09. Kosteusprosentti 76. Vai kostea keli. Siinä on tämmönen kosteikkoalue ja purovirtaa ja näkyy olevan pieni lampi tuolla oikealla puolella. Ahkiokuru 500 metriä tuohon suuntaan. Muutama hyttynen on tuossa pyörii nytkin. En ole hyttysmyrkkyjä käyttänyt. Mä en ole täällä Lapissa koko kesänä käyttänyt aina takaa kertaa hyttysmyrkkyjä.
Nytkin on todella vähän. Ihan muutama tuossa. Mutta hiki tippuu. Pää on ihan märkeä. Alkaa tuo merino paita ihan kastua. Tuosta lähti yli 10 riekkoa. Ihan tuosta 15 metrin päästä. Kyllähän säikähi. Siinä on ahkiokuru. Pääseeköhän tästä yhtään lähemmäksi, että näkisi. Loppuisiko nuo puskat tuossa? Joo, ei siitä tosta kohtaa ylipäänsä. Sen takia mä otin vähän suunnan tänne oikeaan reunaan. Kurun oikeaan reunaan, että jos pääsis sitä tässä päästä ylitteen. Loiventuu tuonne oikealle. Komea on kuru. Täytyy vähän karttaa kaivaa esiin ja katsella suuntaan tuonne Tuiskutunturille. Mä oon tuossa suurin piirtein tuossa kohtaa. Tuiskutunturit on tuolla. Mistähän mä menisin siinä? Tätä. Mennä tästä kurun päältä jostakin tuolta nousta tänne päälle ja joko mennä tuosta. Voisin tulla käydä tuolla huipulla tuossa. Nyt mä oon täällä Tuiskutuntureilla. Tämä on tää ensimmäinen laki tuolta Ahkiokurun suunnasta. Käyn vielä tuossa korkeammalla paikalla, sinne on vielä jonkun matkaa. En tiedä mistä kautta tuun takaisin. Onko tuolta Kuru vai tuunko sitten samaa reittiä takaisin, se jää nähtäväksi. Komeat on näkymät täältä, vaikka on vähän tommonen usvainen keli ja kauhean kauaksi näin, mutta kyllä nappasit näkyy tuolla, ääriviivat. Ei kauhean tarkasti. Hyttysiä pyörii jonkun verran tuossa täällä korkeallakin. Ei niitä ihan haitaksi asti ole vielä. Täällä on mukava kävellä täällä tuntureilla. Hyvä maasta. Tunturi ylänköön.
Lattaset siellä näkyy tuolla. Tosin tuommoista utuista keliä edelleenkin. Niin tää on kovin hyvin erottua. Täällä on vähän, tuuli alkaa käymään vähän viileämpi, niin on vähän mukavampi. Meinaa vaan hiki irrota tuossa pikkusen kun nousee ylöspäin. Kylmää vettä. Lähdevesi. Raikasta.